Terve kaikilla. Tänään olisi joku jakso, missä mä tein jotakin jännää. Esimerkiksi mä nyt istutan näitä suvareita, sokereita tähän näin. Menin kerran siitä. Joo, mun synttärit lähenee enemmän, niin jos mä saisin etukäteen lahjaa, että te tilaatte kanavan ja tykkäätte ja kommentoitte mun videoita ja vaikka näin ei ole mitään parhaita, niin mulla ei ole ollut tää kanava pitkään. Mä kiitän, että mulla on jo 4 tilaajaa ja tää on 9. video tai jotain. Joo, ja nyt tulee yö, niin mennään nukkumaan ja sitten... Joo, ei oikein mitään, mä vaan nyt tulee aamu, niin sitten tehdään jotain ja... No niin. Aurinko on noussut. Täällä on paite. Joo, onhan siellä. Airauskortti. Mä tarvitsen sua. Hei. Takana. Mä tarvitsen sua. No niin. No niin. 9 levelillä ollaan. No jees. Joo. Ja nyt tämä... Jos mä tekisin ongen ja... Ei hitto missään. Mä tein ongen ja sitten kalastan, mutta se ei tehdä tässä jaksossa, koska... Mä ajattelin tähän jaksoon tehdä seikkailemista ja... Joo. Jos me lähdetään vaikka tonne päin. Olisiko se mitään? Joo. Jep. Tonne päin. Napa tänne. No tää on seikkailujakso kyllä. Ei se mitään. Mitä? No niin. Mitä tonne päin? Täällä on jotain. Täällä on jotain. Juokse. No mitä tossa tapahtuu? No niin. Se ollaan. Ollaan se tämmöisessä paikassa. Oho, nyt vahvastaa löytyi. Yhtäkään luuta, jumala. Ei. Tuo aironia. No jes, mä saan aironi. Mikä toi Invamo partiko? En mä mene. Katsoin video. Mitä hen? No niin. Näitä me tarvitsee sokereita. Mä tein MVstäkin jossain kolmosesta missään vaiheessa videota, mutta mä en oo vielä ajatellut, mutta mä tein Minecraftista ja jostakin videota tällä ajalla. Muista, että mä niinku... Kyllä mä teen spessuja 10 tilaa, jos spessu kannattaa tilata.
kannattaa tilassa 10 asti, sitten mä teen spessuvideon. Joo. Mut mä pelaan silleen, että mä saisin niitä tilaajia ja teen videoita YouTubeen. No niin, löytää jotain. Tänään tein tosi oudelta paikkaa. No niin. Mä tiesin, että täältä löytyy jotain. Tää menee ihan just rikki täppäksi. Ovi. Hei. Onks mulla puuta? Mulla on puuta.